No moi, mun nimi on Amin Asikainen. Mä oon entinen ammattinyrkkeilijä, 23 vuoden nyrkkeilyura takanapäin ja nyt toimin valmentajana. Oon valmentanut ammattinyrkkeilijöitä, amatöörinyrkkeilijöitä ja kuntonyrkkeilijöitä ympäri Suomea. Parhaimpina saavutuksina mä oon voittanut 3 kertaa Euroopan mestaruuden ja olin parhaimmillaan maailmanlistan 2. ammattinyrkkeilyssä 72,5 kiloa middleweightin sarjassa. Yksi juttu, mikä vaikuttaa aina urheilusuoritukseen, on nesteytys. Ei pelkästään, että juo jotain, vaan kropan pitää saada just oikeita aineita. Elektrolyytit on se juttu. Ja tärkein totta kai, ei kaloreita, ei sokeria, ei kofeiinia. Siksi multa on tullut uusi juoma, joka on kehitetty just tätä varten, nesteytykseen. Seuraavassa videossa mä näytän teille tarkalleen, mitä tässä on ja milloin se kannattaa juoda. Kommentoi, mitä sä juot tällä hetkellä nesteytykseen. Jos se on kahvi tai energiajuoma, ota tää testiin mieluummin.